Anteeksi, mä oon tullut sinne kahvilaan. Mä oikeesti tiedän, minkä takia mä oon nukuttanut paljon. Ei se mitään. Mulla oli sun untena ja mielenkiintoinen keskustelu Nooran kanssa. Mistä? Mä en tiedä, voiko mä kertoa, kun se on aika arka juttu. Jatka vaan matkaa. Meillä on vähän kahdenkeskistä juteltavaa. Aika erikoinen paikka salaisille keskusteluille. Tää on täydellinen. Kunhan sä nyt vaan häipyt. Moi! No, mihin sä oot menossa? Leffaan. Mulla on parempi idea. Tänään mennään koko perhevoimin pelaamaan värikulasotaa. Joo, meissä on vapaa-ajan kanssa. Taitaa tulla Mirolle pupupöksy, jos se saa aseen käteen. Niin mitä? Se oli yksityiskoulun kasvatti. Sä et varmaan koskaan nähnyt mitään värikullarataa. Toi jos toi tulee. Sori, mä pelaan. Kuka nyt jäänistää? Mä tuun vaan Soona tulee. Te ootte kaikki tervetulleita. Ootko varma, ettei haittaa, että Sotekin tuli mukaan? Mä en halunnut olla porukan ainoa tyttö. Ei haittaa. Osaat sä edes pelaa? Voi kuule paremmin kuin sinä. Mä voin kyllä maksaa tän sitten ihan itse. Ei, totta kai mä maksan. Ja kiva, kun tulit mukaan, niin mäkin pääsen pelaamaan. Kuka pelaa kenenkin joukkueessa? Onks meillä joukkuetkin? Totta kai. Mä ja Faija vastaatte muut. Se ei mene tasan. Salla pelaa meidän kanssa. Eiks me voitais arpoa joukkueet? Mistä lähtien sodassa on arvottu puolia? No, leikkiähän tää vaan on. Juu. Leikkimään me kaikki tänne ollaan tultu. Sä valmistelemassa nöyrytykseen. Edetään varovasti. Okei, mä turvaan selustan. Sun täytyy poistua! Ettekö seurannut, kun sattuu? Pitää mennä pois! Anna suojan tuntuvaa hyökkää! Miten sä hyökkää? Oi Arka, kummamaan mun eikä soppa joona! Oi kulta! Nainen maassa! Millainen jätkä sä oot, sä teet suojelle omaa tyttöystävää? Luontais suosiolla! Mitä sä täältä piilostut, ikiset? Tuu esille, jos uskallat! Okei. Tää on kaksintaistelu aukiolla. Ei tää mun ase toimi! Oot sä rintaa vai pää? Minä varo! Peli on ohi! Punaiset voitti! Hyvin ammuttu Miro, mutta älä koskaan ota maskia pois kesken peliä. Pyysinkö sulta apua? Mä ois saanut niitä tuossa itekin. Hankkinut hoitoa, sotahullu. Se vaan harmittaa, kun sä hävisit. Miksi sä Jarkko oot tönit? Sen ansiostahan me voitettiin. Sovittiin, että mä hoidan Joonatan. Tää on joukkuepeliä ja me ollaan tiimi. Meidän pitää puhaltaa yhteen hiileen. Mitäs mä en halua kuulua teidän tiimiin? Meidän yhteistyöhän sujuu hyvin. Te olitte vaan tiellä. Sehän meni hyvin. Mikä? Koko reissu. Onnistuit hyvin parantamaan mun ja Miron välejä. Just.